Moi ja tervetuloa takaisin konttivuokrauksen esittelyvideoiden pariin. Mun nimi on Juha. Jos joku ei ole vielä aikaisemmissa jaksoissa käynyt katsoa meidän videoita, toivottavasti kukaan ei vaan näe tätä, että me käytettiin jo asiakkaan vessa, vaikka tätä ei vielä toimitettu sinne. Mutta se siitä. Tässä jaksossa me käydään läpi saniteettikontti. Ja meillä kävi hyvä tuuri, että me on tehty näitä useampi yhdelle asiakkaalle, mutta meillä on vielä yksi, mikä ei kerennyt lähteä. Niin tämä on oikeastaan sellainen, että tässä on kaikki lisävarusteet, mitä saniteettikonttiin voi vaan olla. Ja loppuun asti niin kun laitettu lisävarusteet, niin nähdään nyt kerralla sit, mitä kaikkea tänne voi saada. Ja tämä on erikoistyö, eli tämän koko on 7 metriä pitkä ja 3,3 metriä leveä. Ja täältä löytyy ilmanvaihtokone. Sitten löytyy poistoilman puhaltimen säädin. Se kulkee koko kontin mitalta, poistaa ilman ja hajut tuonne ulkopuolelle sitten. Lisäksi kontissa on 2 pisuaaria löytyy. Ja lavuaareja löytyy sitten ihan ympäri konttia, että kun nämä menee kuitenkin rakennustyömaille käyttöön, missä on satoja henkilöitä töissä, ettei tule semmoista jonotusta ja odotusaikaa mene siihen turhaan, niin siksi täällä on paljon vesipisteitä, riittävät määrät. Täältä löytyy paperitelineet, saippuatelineet ja sitten pistorasiat on roiskevesisuojattuja ja ne on tällaista läppiä alta löytyy täältä, että jos nyt työaikana tulee tarvii föönätä tai muuta, niin saa sitten siinä laitella hiuksia. 3 WC-istuinta, tällaista WC-koppia löytyy, paperitelineet, WC-istuimet ja siellä on vessassa myös näköjään pistoreistit, jos tuntuu, että sielläkin tarvii ladata vaikka puhelinta. Eristeenä kontissa on käytetty kauttaaltaan eli seinät, lattia, katto, 100 millinen uretaani. Kun normaali varustuksehan kuuluu, että siinä on seinissä 80 uretaani ja katto ja lattia on sitten 100 millistä mineraalivillaa. Lattiamateriaali, totta kai saniteettitiloissa tämmönen PVC-muovimatto, vaalea, mikä on. Ja yleisin mallihan mitä on, niin on se 6 metriä 2,5 leveä saniteettikontti, missä perusmallissahan on yleensä sitten se, että siellä on se yksi vessa, mahdollisesti yksi suihku ja lavuaari, tai sitten lavuaarit ja pari WC:tä. Ja näitä saa sitten monesti liiteltyä toisiinsa ja sama periaate niin kuin aikaisemmissa jaksoissa, kun on käyty toimistokonttia läpi, niin näähän pystytään yhdistämään toimistokonttiin, kun nämä tehdään samasta aihiosta eli rungosta. Eli saadaan yhdistettyä esimerkiksi poistamalla toinen pitkä seinä, että ulko-ovesta tullaan sisään ja saniteettitiloista voi olla käynti vaikka sitten työmaatoimistoihin tai muihin tiloihin, miten niitä haluaa yhdistellä. Tässä on pikkasen eroteltu ilman ovea tällaisella väliseinällä 2 tilaa ja täällä on sitten lisää lavuaareja, suihku löytyy ihan tämmöisellä liukuovilla, suihkukaappi sekä 300 litran lämminvesivaraaja löytyy nurkasta. Näitähän voi siis yhdistellä ihan kuinka päin haluaa, että väliseinillä monesti käytetään yleinen työmaakäytös varsinkin on semmoinen, että tullaan sisälle, niin ensiksi on pukukaappeja ja semmoinen, mihin pannaan likaisia vaatteita ja muuta, ja sitten mennään sinne peseytymistiloihin, ja sitten siinä on vielä erikseen puhtaiden tilojen puoli. Et siinä voi kuinka päin haluaa niin kuin oikeastaan järjestellä ja pyörittää niitä tiloja. Ja sitten nämä voi yhdistää, että voi olla esimerkiksi pelkät vessatilat, ja tästä menisi väliseinä, ja loppu on sitten jotain toimistotilaa, että jos se tulee ihan toimistokäyttöön, että siellä ei tarvitse suihkuja vaikka parit vessat tuohon päähän. No sitten nurkastahan tässä mallissa löytyy vielä yksi ihan vessa, WC-istumet, lavuaarit ja löytyy. Tässä mallissa on muuten se vielä sitten, että kun se on se 3,3 leveä, niin tämä menee leveän kuljetuksen sisäpuolella, että helppo kuljettaa eikä tule mitään ylimääräisiä kustannuksia siitäkään. Ja lähdetään kattoon, me on oikeastaan tämä sisäpuoli nyt nähty, niin lähdetään katsomaan ulkopuolelta, että miltä tämä kontti näyttää. No niin. Ja kuten nähdään tästä ulkoa, niin tämähän on
isompi toki kuin mitä toimistokonttia käytiin aikaisemmissa jaksoissa läpi, mutta tää on vaan erikoisvärillä tehty asiakkaan toiveiden mukaisesti. Mä en nyt jaksa muistaa, tää on sininen, mutta mikä RAL-värisävykoodi tässä nyt oli. Mutta kulmapalat löytyy ylhäältä alhaalta, että saadaan liitettyä rinnakkain päädyistä päällekkäin, että kuinka vaan niitä sitten tarvii liitellä käytössä. No, täältä löytyy sitten se ilmanvaihtoluukut, ilmanvaihtokoneen nuo ulostulot ja sitten tämä poistelmapuhaltimen toi säleikkö, tuo iso tuossa, niin se oli sen ulostulo. Sitten löytyy veden sisäänotot ja ulos tuleva vesi liitännät. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on vaihdettu ovielementti myös, tai sillä lailla, että siihen saa liitettyä toisen kontin, josta on läpikulku sitten tuohon toiseen konttiin. Tässä oli kaikki tällä kertaa saniteettikonteista. Pysykää kanavalla. Katsotaan mitä ensi jaksossa tullaan käymään läpi. Meillä on vielä monta vaihtomallia käymättä. Heido!